Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Nimeni on Harriet ja vihin teitä vähän tähän ajatteluun tästä palvelutarpeen arvioinnista. Ja tarkoitus on todellakin se, että kaikkia yksityiskohtia ei läpikäydä, vaan niin kuin ylipäänsä vanhojen ihmisten kohdalla kyse on samoista ilmiöistä kuin kaikilla muillakin, mutta enemmän ehkä painottuen sillä tavalla, että miten asia ajatellaan. Ja mä oon koostanut tämän oikeastaan kahdesta tällaisesta peruspalikasta ja sitten pikkusen yhteenvetoa ja sinne on piilotettu väliin muutama visio. Mutta puhutaan ensin palvelutarpeen arvioinnista, mikä se on, ja sitten puhutaan vähän siitä, että miten tämä kopaisee tätä RAI-arviointijärjestelmää ja miten meidän tulisi käytännössä ja miten meidän kannattaisi käytännössä tätä ajatella. Ja jos lähdetään tästä palvelutarpeen arvioinnista, niin me voidaan aika hyvällä mielellä sanoa, että tämä asia on määritelty ja pantu paikoilleen ihan lainsäädäntöön myöten, että sillä tavalla meillä on sellainen selkänoja tässä palvelutarpeen arvioinnissa, jota ei voi eikä pidä eikä tarvitse ohittaa, koska se antaa meille semmoisen tukevan ajattelun pohjan. Ja tämä on määritelty ihan, mitä tällä RAI-arviointivälineistöllä tarkoitetaan. Ja sitten tässä painotetaan sitä arvioinnin kokonaisvaltaisuutta täällä vanhuspalvelulain 15 pykälässä, ammattihenkilöiden laajaa osaamista ja asiantuntemusta. Tässä ei sanota minkä ammattihenkilöiden, vaan ylipäänsä niiden ammattihenkilöiden, joita kunta tai sitten jos laki muuttuu, niin yhteistoiminta-alueet voivat valita tähän tehtävään. Ja tähän tämä yhteistyö, joka ammattihenkilöiden välillä on, niin sen toivotaan olevan yhteistä toimimista ihan monitasoisesti. Ja sitten tietysti tämä, että miten se vanha ihminen arvioidaan, että toimintakyky on arvioitu monipuolisesti ja luotettavilla välineillä, joka nyt ihan lakisääteisesti 1.10. alkaen on RAI-välineet. Ja sitten täällä erikseen sanotaan siitä, että siihen arviointiin kuuluu tämä fyysinen ja psyykkinen ja kognitiivinen sekä sosiaalinen puoli ja asuminen. Meni yksi liikaa. Näin. Ja me ei käydä kaikkia näitä dioja läpi, jotka mulla tässä on, ihan sen takia, että esityksestä meni 5 minuuttia pois sen mukaan, mitä olin suunnitellut. Mutta että mä otan toisen tämmöisen kansallisen asian. Laki on yksi ja toinen on tämä toimijatietokanta, joka tutkii mittareita. Ja siellä toimijatietokannasta, jonka löydätte Terveysportista tai THL:n web-sivujen kautta, sieltä löytyy suositus palvelutarpeen arvioinnin yhteydessä käytettävistä mittareista, ja niitä mä mielelläni nostan nyt tässä vähän sen esiin. Mä oon itse vetänyt työryhmää, joka jo 2011 julkaisi ensimmäisen version, ja nyt tuli toinen versio sitten tästä mittareiden käytöstä. Ja tässä kohtaa haluaisin sanoa kaikille, jotka toimii mittareiden kanssa. Ja tällä mä tarkoitan sitä ihmistä, joka kohtaa tämän arvioijan, sitä ihmistä, joka työskentelee muiden eksperttien kanssa ja niitä ihmisiä, jotka tekee päätöksiä ihan sinne huipulle saakka, että tietyt asiat pitää paikkansa. Ja tähän toimijaverkosto tarttuu. Tässä on tärkeänä se, että ymmärretään, mitä mitataan ja miksi mitataan. Se tarkoituksen ymmärtäminen. Mittaamisella pitää aina olla kysymys, johon me halutaan siltä mittarilta vastauks. Ja tässä pyritään siihen, että mittarit antaa meille niin omasta itsestä riippumattoman arvion tavallaan siitä tilanteesta, missä me ollaan. Ja sillä tavalla me voidaan ajatella, että siihen mittaamistilanteeseen kuuluu tämä mittarilta vaadittavat ominaisuudet, jotka RAI-järjestelmässä on tutkittu ja joista me tiedetään, että millaisia ne mittarit on, mihin kysymyksiin ne vastaa, mihin ne ei vastaa ja miten tarkkoja tai luotettavia tai herkkiä nämä mittarit on. Mutta sitten tässä on mittaajalta vaadittavat ominaisuudet ja tämä kuuluu myös tähän RAI-tietojärjestelmään. Se on se palveluntarpeen arviointia tehdään, niin yksi ydinkysymyksistä on se, että me valitaan oikeat mittarit.
Ja sitten me käytetään niitä siihen tarkoitukseen, mihin se mittari on rakennettu, ja me mitataan oikein ja me tulkitaan oikein. Ja meillä on todella kyky hyödyntää sitä tietoa, joka ne mittarit antaa. Mutta nostin tähän sitten sieltä toimijatietokannasta tällaisen tekstin, johon voitte perehtyä ihan itseksienne, mutta mä haluan siihen sanoa, että palvelutarpeen arvioinnissa tuolla raamitettuna ylhäällä me pyritään tunnistamaan iäkkään ihmisen voimavarat. Tämä on tämä juttu. Ja se toinen iso juttu on, että nämä mittarit on apuvälineitä. Ne ei ole itse tarkoitus tässä, vaan niiden on tarkoitus auttaa meitä yhdessä sen arvioitavan henkilön kanssa pääsemään siihen yhteiseen ymmärrykseen siitä, että mikä se tilanne on ja minkälaisiin asioihin tarvitaan sitä palvelua tai sitä apua. Ja nyt käytän tässä vähän edellisen hallituksen aikana laajasti levitettyä palvelutarpeen arviointiin liittyvää tällaista kolmiokuviota, jonka taustalla itse asiassa on aika paljon vanhempi ajattelu tämmöistä chronic care -modellista, jonka sitten Taina Mäntyranta ja Seija Muurinen ihan STM:n toimeksiannosta muutti tällaiseksi asiakasvastaava malliksi, jossa niin kuin idea on se, että edetään tämmöisen pyramidin mukaisesti, jossa tuolla leveässä päässä vasemmalla on paljon yhteydenottoja, informaatiota ihmisille, ehkä viestintää, ja tässä on nimenomaan laitettu viestintä sinne, mutta se tavoittaa suuren määrän ihmisiä. Sitten kun siirrytään oikealle päin, niin sitten on ne ihmiset, jotka ottaa yhteyttä palvelutarpeen arvioijaan, ja sitten tullaan sieltä kautta, niistä jotkut seuloutuu sitten asiakas- ja palveluohjaukseen, ja sitten tuolla terävässä kärjessä on ne ihmiset, jotka on paljon palveluja tarvitsevia. Ja nyt tämä ajatus tässä on se, että katsotaan vähän, mitä tällainen malli, miten se käyttäytyy, kun me katsotaan sitä RAI-instrumenttien valossa. Ja täältä, jos aloitetaan ensin tämä teräväpää, jossa on paljon palveluja tarvitsevat, tämä on oikein sitä RAI-instrumenttien temmellyskenttää. Tähän kuuluu 20-30% ikääntyneistä. Ihan näin kansainvälistenkin mittauksien mukaan osa näistä ihmisistä on tietysti sellaisia, jotka käväsee täällä RAI-instrumenttien piirissä ja sitten häviää täällä. Ja osa on sitten sellaisia, jotka jää RAI-instrumenttien arvioitaviksi tilanteen oleellisesti muuttuessa. Sitten seuraavana. Itse asiassa tuosta mennään ohi. Seuraavana on ne ihmiset, jotka on matalan kynnyksen neuvontapalvelujen ja osittain palveluohjauksen piirissä. Ja tämä on itse asiassa se kaikkein mielenkiintoisin RAI-instrumenttien kannalta, koska tässä osiossa on niitä ihmisiä, jotka ohjautuu säännöllisiin palveluihin ja RAI-instrumentit on aivan paikallaan täällä. Mutta sitten täällä on niitä ihmisiä, joiden palvelutarpeet onkin kevyempiä. Ja tässä kohtaa tulee palvelutarpeen arvioijille ja koko sille kunnalle, joka tätä toimintaa järjestää, se suuri haaste, että nämä pitää erotella toinen toisistaan. Ja tätä varten on olemassa RAI-järjestelmässä erilaisia instrumentteja. Mä huomaan, että tuolta paperista puuttuu se contact assessment form, mutta siellä on kotihoito-RAI-pohjaisia erilaisia seulontainstrumentteja, joita voi käyttää ja hyödyntää porrastamaan tätä palvelutarpeen arviointia. Ja se kannattaa tehdä, koska tämä on se osio, joka tukkoon mennessään voi hidastaa kaikkea toimintaa ja hyvin toimiessaan kohdentaa todella palvelujen tarpeen mukaisesti voimavarat niille, jotka niitä tarvitsee. Ja miksi tämä on RAI-instrumenttien kannalta mielenkiintoinen tämä alue, niin se on sen takia, että jos te katsotte tuota kuviota, niin tämä on Duodecimin erästä artikkelista leikattu tällainen toimintakyvyn varhaisen menettämisen tunnusmerkistöä kuvaava taulukko. Ja tuossa oikealla olevassa pylväässä tavallaan tai sarakkeessa, niin siellä on näitä varhaisia ennusmerkkejä. Ja riviltä, jos me katsotaan tätä ekaa riviä esimerkiksi, niin
Leskeytyminen, muutto, ympäristön esteellisyys, taloudellisen tilanteen muutos tai läheisten ystävien harrastusten väheneminen, ne voi olla linkissä erilaisiin sairauksiin, siis aivan sosiaalisia tilanteita, ne on linkissä erilaisiin sairauksiin ja sieltä voi lähteä kierre liikenteeseen. Aivan samalla tavalla kuin fyysinen toimintakyky, sen alenemisen varhaiset tunnusmerkit voi olla esimerkiksi harrastusten väheneminen tai ulkoilu- ja liikkumisen väheneminen, kävelynopeuden hidastuminen, tällaisia tunnusmerkkejä. Ja nämä on niin varhaisia signaaleja, että jos me katsotaan mittareita ja mittareiden pätevyyttä ja herkkyyttä ja tarkkuutta, niin RAI-instrumentit ei ulotu tänne saakka, vaan palvelutarpeen arvioijilla pitää olla hyvä käsitys siitä, että syntyykö haastattelussa kuva näistä varhaisista tunnusmerkeistä, ja silloin se ajatus siitä, että käyttävätkö he jotakin tarkempia mittareita. Ja tässä kohtaa usein tullaan siihen tilanteeseen, jossa palvelutarpeen arvioijan ei kannata tehdä kaikkea, vaan hän voi käyttää asiantuntijoita. Jos ajatellaan esimerkiksi kognitiota, joka on tuossa seuraavalla sivulla, niin siihen tiimiin voi kuulua henkilöitä, jotka esimerkiksi tekee CERAD-muistitutkimuksen ja kartoittaa sen ihmisen tätä kognitiotilannetta vähän tarkemmin kuin mihin RAI-mittarit tulee. Ja tällä tavalla, jos me katsotaan kaikki nämä rivit läpi, niin syntyy se käsitys siitä, kuinka varhaisista tunnusmerkeistä, jotka näkyy eletyssä elämässä, syntyy suora yhteys erilaisiin potentiaalisiin sairauksiin. Ja tässä kohtaa, kun ollaan siellä aikaisessa vaiheessa, on tärkeää myöskin esittää se kysymys, että onko nämä sellaisia asioita, jotka voidaan parantaa. Ihan oikeasti parantaa, että se kierre ei lähde syntymään. Ja sitten tuossa on vieressä esitetty kaksi tutkimusta, joissa kummassakin tulee kauniisti esiin se, että sosiaalityön ammattilaisiin yhteyttä ottanut taho, henkilö tai hänen omaisensa, hänen ilmaisemat asiansa liittyy niiden sosiaalisten tilanteiden lisäksi huonoksi koettuun terveyteen tai ylipäänsä terveydellisiin ongelmiin. Ja nämä asiat sillä tavalla kietoutuu niin kuin toinen toistensa kanssa yhteen. Ja todellakin, niin jos me katsotaan tätä matalan kynnyksen aluetta, josta palveluohjausta syntyy eri puolille, se asettaa meille sen haasteen, että tälle alueelle niiden prosessien ja käytettävien asiantuntijoiden ja erilaisten mittareiden yhteensopivuus on aivan kynnyskysymys. Ja yhteensopivuus nimenomaan sitten niiden säännöllisten palveluiden ja RAIn kanssa. Ja tämä onkin sitä viestintäosiota sitten tämä alkupää. Ja tässä mä olen laittanut teille kalvon, joka on siellä toimijasivustoilla, ja tämä kalvo on sitä varten, että voitte katsoa vähän, miten samaa aluetta mittaavia mittareita, minkälaisia niitä on, ja mitä voisi hyödyntää näiden RAI-instrumenttien rinnalla siinä palvelutarpeen arvioinnissa. Ja näin, jos ajatellaan, että mitä se hoitopolku tarkoittaa, ja minkälaisia asioita siellä syntyy, niin me voitaisiin tavallaan nähdä tämä meidän asiakaskunta sillä tavalla ehkä nelijakoisena. Kyllä sitä voi nähdä niin kuin useampaankin eri ryhmään luokiteltuna, mutta tässä se on nähty nyt nelijakoisena, joissa se, mitä me toivottaisiin, ja mikä on valtakunnallinen toive, on se, että mahdollisimman suuri osa meidän potentiaalista asiakkaista on villejä ja vapaita kotona asuvia iäkkäitä, jotka hoitaa itse itsensä ja hallinnoi terveydentilansa ja toimintakykyään. Ja sitten totta kai meillä on niitä iäkkäitä henkilöitä tuossa vasemmalla, jotka tarvitsevat satunnaisesti palveluja. Ja silloin on tärkeää, että ne instrumentit, joita käytetään satunnaisesti palveluja tarvitseville, ohjaa meidän palveluohjausta ja tarpeen arvioita takaisin sinne villien ja vapaiden joukkoon. Että tätä voisi nähdä niin kuin näin. Ja toisaalta, jos me mennään tuonne alas, tuolla on palvelutalossa asuvat
ja yleensä palveluja tarvitsevat, suurin osa paljon palveluja tarvitsevia vanhuksia. Ja sitten tuossa oikealla puolella on kotona asuvat paljon palveluja tarvitsevat asukkaat. Ja tuonne on nyt näihin ruutujen eri osioihin laitettu erilaisia välineitä, joita voi käyttää näiden erilaisten ihmisryhmien tarpeiden havaitsemiseen. Ja niin kuin huomaatte, niin kaikissa muissa osioissa on nämä RAI-välineet täällä ihan ensimmäisenä, mutta nuo pienet väliaikaiset muutokset villien ja vapaiden vanhusten ja satunnaisesti palveluja tarvitsevien vanhusten kotona edellyttää tarkempia arvioita kuin mitä meillä RAI-instrumenteissa on. Me voidaan käyttää seulontainstrumentteja, mutta tukena erityisesti sitä keskustelua, joka tunnistaa näitä varhaisia oireita. Ja tämän kehikon luominen on yksi meidän kaikkein tärkeimmistä tehtävistä koko tässä palvelutarpeen arvioimissa, kuinka tämä hallinnoidaan. Ja sen on jokainen kunta vapaa ja varmasti valmis tekemään ihan itse. Ja tämä on mun viimeinen slaidi. Ja tämän viesti on se, että kun me suoritetaan se arviointi, niin jo lakisääteisesti, mutta myös eettisesti velvoitteena on se, että mitään ei mitata turhaan. Kaikella sillä tiedolla, mikä me kootaan, sillä on joku merkitys jatkon päätösten ja toimien kannalta. Ja se ajatus on, että me ei juututa tuohon kuvaan, niin kuin tämä maalari tässä maalaa hätätilannetta, vaan me liikutaan eteenpäin. Ja se eteenpäin liikkumisen ABC, joka koskettaa ruohonjuuritasolla toimia ja koko sitä johtamisen ketjua, koska sen pitää seistä tämän takana, on se, että mitä siellä ruohonjuuritasolla tapahtuu, on se ykköskohta. Pitää kartoittaa ja päättää, keitä ne palvelutarpeen arvioijat on, jotka toimii siinä perustasolla, mitä he osaa, mitä he ei osaa, miten he hyödyntää ympärillä olevien eksperttien osaamista. Ja päättää prosesseina se asiantuntijaverkoston kanssa, kuka auttaa heitä ja tekee näitä erikoisarvioita jokaisella ammattiryhmällä, fysioterapeuteilla, puheterapeuteilla, toimintaterapeuteilla. Ja psykologeilla on oma osaamisensa ja omat instrumenttensa ja heidän osaamisensa hyödyntäminen silloin, kun se on tarpeen. Ei joka ihmisen kohdalla, vaan silloin, kun se on tarpeen. Se pannaan prosesseina paikoilleen ja niille sovitaan nämä pelisäännöt. Ja sitten se idea on se, että kun vastaukset tulee, sitten ne hyödynnetään sen ihmisen hyväksi ja nollavastaus ei ole hyödytön. Kyse on aina siitä, että onko lasi puoliksi täynnä vai puoliksi tyhjä ja mitä asioille tehdään, kun tämä arviointi on meillä tiedossa. Kiitos. Kiitos Harriet. Mun täytyy nyt vielä korjata, että mä epähuomioissani esitellyt itteeni tuossa alussa, että on Rauha Heikkilä. Mutta sitten mulla on Harriet, sulla on sellainen kysymys, että tässä webinaarin seuraajissa osa on aika vielä alkutaipaleella tässä RAIssa, niin minkälaisia konkreettisia ohjeistusta, semmoista neuvoa voisit antaa, että mikä se oleellinen on tässä RAI-arvioinnissa? RAI-arviointi on mittaamista ja silloin tämän esityksen alkupuoli osoittaa sitä, että mitä siinä mittaamisessa pitää olla. Eli oleellinen asia on, että se mittaustilanne on keskusteleva. Se on niin kuin yksi. Ja se on kiinni tästä, myöskin tämän RAI-järjestelmän käytössä. Se on se ydinjuttu, että me ei mitata ulkopuolisena suoritus 1, suoritus 2, suoritus 3, vaan me keskustellaan sen ihmisen kanssa. Se on ykköskohta. Kakkoskohta on se, että me arvioidaan nämä asiat standardoidusti, eli niillä kysymyksillä, jotka siellä RAI-järjestelmässä on, niihin vastataan niin kuin on tarkoitus vastata. Me kaikki ymmärretään ne samalla tavalla. Ja vasta niistä syntyy, kun on tehty oikein ne arvioinnit, syntyy ne mittarit,
joita me voidaan sitten käyttää ja joiden tuloksia me tulkitaan ja jotka sitten hyödyntää. Se palaa niin kuin bumerangin takaisin sille arvioitavalle henkilölle ja auttaa määrittämään, että mitä juuri sinä tarvitset, mitä tarpeita juuri sinulla on. Ja kun me nähdään se tarpeiden erilainen kirjo sieltä sitten ammattitaitoa käyttäen ja seuraavan luennon evästämänä ja avustamana löydetään sitten ne ratkaisut sille, että onko se juuri sinulle esimerkiksi jumppa vai onko se juuri sinulle parempi ravitsemus vai onko se juuri sinulle kunnon kaverit ja ulkoilua. Että sitten se voi olla joku lääkekin. Joo, täällä on tullut tuolta yleisöstä semmoinen kommentti tai palaute, että herättää paljon ajatuksia tämä sun esitys ja kiittää. Tulee kiitokset, mutta sitten semmoinen kysymys, kun sä oot ihan alkutaipaleelta ollut tässä RAI kanssa tekemisessä ja vienyt tätä paljon eteenpäin, niin onko sä nähnyt, minkälaista muutosta on tapahtunut, jos ajatellaan vaikka nyt tätä vanhuspuolta? Jos mä ajattelen, sun kysymys, Rauha, on oikeastaan niin kuin kahden tahon kysymys. Mm. Toinen on se, että onko tapahtunut muutosta näistä arvioitavissa ja onko tapahtunut muutosta arvioijissa, joka tavallaan niin kuin kulkee tässä esityksessäkin rinnakkain, koska molemmista on kysymys. Niin ensinnäkin iso muutos, mikä on tapahtunut arvioitavissa näiden 20 vuoden aikana, on se arvioitavan henkilön oman äänen kuuleminen. Ja se on pedattu tähän mun esitykseen myös, jos haluatte lukea noita slaideja. Siellä on nostettu esiin itsearvioimisinstrumentteja ja miten voitaisiin hyödyntää myöskin tällaista elämänlaadun mittaamista ja koetun hoidonlaadun mittaamista niin, että se henkilö todella nousee oikeasti sinne keskiöön. Ja tämä kannattaa aloittaa jo sieltä palvelutarpeen arvioinnista. RAIssa on instrumentteja niihin. Tämä niinku henkilön oman elämänsä hallinnointi on noussut selkeästi ihan toiselle tasolle, mitä on ollut aikaisemmin. Ja sitten semmoinen, tämä ei ole mikään tieteellinen tutkimus, mitä seuraavaksi sanon, mutta mun oma näppituntuma on se, että arvioijat on kasvanut ammatti-ihmisinä ammattitaitoisiksi ja omaa järkeään käyttäviksi ja henkilöiksi, joilla on niin kuin, ehkä jos mä sanoisin niin kuin näin, että mä oon nähnyt semmoisen ammattiylpeyden kasvavan tässä. Ja mä kannustasin kaikkia ruokkimaan sitä omaa ammattiylpeyttä omassa osaamisessa, koska teillä on sellainen työkalu tässä, johon te voitte nojata ja joka auttaa teitä kartuttamaan sitä omaa osaamistanne siinä samalla, kun te autatte näitä iäkkäitä ihmisiä. Tämä koskee myös johtajia. Joo. Sähän toit tuossa puheenvuorossa aika hyvin tämän vuorovaikutuksen merkityksen.